herra pääpiru saapui. Ruvetaan tekee sitä sekuntitilkkutäkkimeininkiä tässä. Tässä on kaksi eri tavallaan geiniä. Toi lead drive ja sitten varsinainen kanavan geini. Okei, okay, joo. Treble, mible, bass. Siinä on oikeastaan ollut. Tää on aika tämmönen mible-henkinen. Sitten siitä pääsee taas meidän mikkiin balanssilla säätää, kun toinen ottaa vähän tiukempaa sointia. Okei, okay, joo. Joo, toinen joo. On näin, mutta että kerro vaan. Avaa tuota presenssiä vähän. Itse asiassa mä avaan tuot päättäjistä. Joo, okei. Okay. Se Joo, nyt se on vähän parempi. Nyt se ei ole semmonen Jari pari semmoista rundia tästä. Oh,
Ei tossa. Sano vaan sitten, jos joku ahistelee. Joo. Saako siihen niinku pikkasen rumpuja kovemmalle? Totta hän. Joo. Taas tuolta. Joo. Juttu, se on tavallaan niinku sen laulun. Mä ajattelin, että sä voisit mukailla sitä laulua. Juu, juu, juu. Anna mennä vielä vähän semmosia juttuja. Kyllä. Joo. Alright. Sitten sano vaan, jos haluat jossain vaiheessa kuunnella jotain. Joo. Joo. Mä äänitän koko ajan. Mutta tapa on yleensä just ollut vähän näissä se, että mä oon niinku vaan silleen vedellyt ja sit niitä ideoita alkaa sinne tulla. Se on niinku semmonen, tosiaan mä en oo sen kummemmin ikinä kauheasti sävelellyt mitään. Tossa oli helvetin makea just toi. Joo. Joo, no mennään. Se alkaa tavallaan se teema siihen kehittyä pikkuhiljaa. Joo, yes. Okei. Sitten lähtee taas lapasesta ja tää on tätä. Joo. No sweat. Taas mennään. Ja kyllä tuo kaiku on hyvä. Tulee vähän siitä alusta tuota hommaa vähän. Joo.
tästä äsken lähtien. Joo. Mitä se niinku, missä mennään. Se missä se laskeutui sieltä. Se, tota noin, niin. Joo. Sanokaa muutkin sit jotain, jos se tuntuu siltä. Et jos sen jättäis siihen. Mun mielestä toikin oli ihan ok. Mä otan tosta vähän talteen. Joo, okei. Okay. Joo. No sit, joo. Haluatko käydä jo läpi niitä, mitä siellä on vedetty, vai mennäänkö lisää vielä? Mennään lisää vielä, joo. Haluatko sä, että siellä kuuluu nyt noita äskeisiä vai koko paskaa edelleen? Ne vois kuulu siihen. Mä koitan niinku tavallaan nyt sit keskittää niihin väleihin jotain. Katsotaan sitten kuuluu. Elikkä pieni hetki. Joo. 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 Alright. Joo. Kokonaan.
Täytyy varmaan tehdä silleen, että mä otan niinku kahden eri. Joo. Jotain, en mä tiedä. Ai niin, ei sano tykittää. No ei ehkä tohon. Joo, okei. Mennään se vähän silleen pidempää kaarta. Joo. Se on kyllä ihan totta. Ja mä, joo, mennään vielä. Mä koitan niinku vetää sellaista niinku... Joo. Säkin huomioon sitä laulua. Joo. Joo. Siinä on semmonen valmistava ääni. Kelpaako? Kelpaa. Joo, okei. Okay.